Morjesta, tervetuloa uuden videon pariin. Elettäisiin marraskuun puolta väliä ja aiemmissa jaksoissani oikeastaan oli moottorin purkua, niin nyt tilanne on se, että posti on kiikuttanut meille puuttuvia osia, niin lähdetään katsomaan mitä sieltä on saapunut. Sitten oli toinen paketti saapunut Tampereen kupeesta Jounin vauhtikaupasta. Eli siinä nyt on sitten oikeastaan moottoriin uudet runkolaakerit, kiertokangelaakerit ja vahvempaa vetaritappia ja uutta ratastusta ja vähän öljysuteja. Ja eipä siinä oikein sen kummosempaa. Uusi kansipahvi tuli kanssa. Eli toimittajana näille tosiaan dragrace.fi. Sitten yksi mikä olisi tämän päivän tavoitteena, niin kansi oikeastaan valmistella moottorin kasausta varten. Ja aiemmalla videolla sanoin, että se on nyt tälle kaudelle se, mihin nyt ei oikeastaan tarvitse koskea ollenkaan. Ja no, tämä nyt on oikeastaan se osa, mitä mä nyt oon käpistellyt kaikkein eniten. Sitä paljastui tämmönen yksi kanava, niin oli selvästi puhtaamman oloinen kuin muut. Toki nyt tämä nyt on pesty tää koko kansi, mutta oli puhtaampi kuin muut ja rupesin sitä siis selvittelemään, niin venttiilivarren kumit oli aivan kovat koppurat, niin todennäköisesti tuota ohjurin kupesta tullut vaan öljyä vähän tuohon ja se on sitten vähän pitänyt kanava puhtaana, niin vaihdetaan uudet kumit paikalleen ja sitten tarkoitus olisi tehdä kevyt läppäys venttiileille ja sitten rupeaa taas kasaileen oikeastaan kansi valmiiksi, niin pääsee sitten muun moottorin kimppuun. No joo, siinä oli vähän venttiilien läppäilyä. Mitään semmoista pakottavaa tarvettahan tuolle koko hommalle nyt ei oikeastaan olisi ollut, että ei näytti pinnat ihan siisteiltä, mutta nyt kun kansi oli kuitenkin purettuna, niin ajattelin, että vähän harjoitella itsekin kyseistä hommaa, että oli ensimmäinen kerta, kun itse kyseisen homman tein ja kuitenkin lopputulos niin näytti ihan kohtalaiselta. Eli koko homma ideahan on siinä, että tarkoituksena on saada venttiilin pitopinta mahdollisimman hyvään kuntoon. Niin kannessa kuin itse sitten venttiilissäkin, niin siinä tulee tommonen tasainen kiiltävä reuna oikeastaan, niin silloin tietää, että venttiili olisi tasainen ja pitävä. Ja sitten kannessa vastaavanlaiset jäljet, että on tossa niin kuin kanavan reunaan tulee tommonen tasainen jälki tuon. Joo, se oli semmoinen. No joo, semmoista nyhräämistä oli kannen kanssa tusaaminen. Kyllä se olla käsityökaluilla, kun noita jousia sinne likistelee paikalle ja lukkoja sinne näpräilee, niin kyllä siinä oma hommansa on. Mutta se olisi nyt valmiina. Seuraavaksi sitten oikeastaan voikin siirtyä toisiin hommiin. Joo, eli yksi päivitettävä asia oli tälle talvelle, niin oli polttoainesuuttimet, kun vanhat suuttimet jäi vähän kesken. Eli jouduttiin vähän rajailemaan ahtopainetta käytännössä sen takia ja myöskin tehoja. Niin nyt on sitten Finjectorilta tuli uudet 1500 suuttimet, jotka pitäisi mennä sitten oikeastaan vanhojen modattujen suuttimien paikalle tuohon läppärunkoon. Ja siinä ei pitäisi mitään sen ihmeempää olla muuta kuin heittää paikalleen. Niin pitäisi soppa riittää, niin saadaan pistää boostia mopoon. Kokeilin noita uusia suuttimia paikalle ja nehän tosiaan meni ihan vanhojen paikalle pitkälti suoraan heittämällä. Se on siltä erää sekin valmis. Noniin, moottorin kasaus olisi aloitettu ja se oikeastaan nyt on ihan kohtuu hyvällä mallillakin. Että oikeastaan kaikki liikkuvat siellä rupeaa olemaan paikallaan. Sisällehän vaihtui tosiaan vahvempi Robinsonin vetoakseli ja muuten oli moottorille semmoinen peruslaakeritarkastushuolto vaan, että mitään ihmeempää sitä sisältä ei tosiaan löytynyt. Muuta kuin
moottori laakeroitiin uudelleen ja tarkastettiin ja kaikki on hyvin. Ja nyt sitten vedetään moottoria takaisin nippuun päin. Eli moottori pötköttää siinä vähän nyt katollaan niin sanotusti ja seuraavaksi on menossa öljypohja kiinni. Ja sen verran tässä voisi oikeastaan ottaa muutama sananen, mitä tulee niin kuin öljyjärjestelmään ylipäätään, niin tuossa kiihdytyskäytössä, kun kaikki perustuu oikeastaan kiihdytykseen ja jarrutukseen, niin mulla itsellä on ollut käytössä tämmönen öljypohjassa tai oikeastaan öljyimussa on tämmönen heiluri. Eli se on tommonen välistä laakeroitu nivel, joka tuolla sitten heiluu. Eli kun pyörä kun kiihdyttää kovaa, niin se heilahtaa tonne takaosaan, jossa oletettavasti se öljykin sitten on. Ja vastaavasti sitten kun jarruttaa sen, se sitten keikahtaa tonne eteen. Ja näiden lisäksi mulla on ollut käytössä loiskelevy sitten tuolla vielä kaverina, että se vähän saa niin kuin öljyn pysymään tuolla öljytilassa, että kun tähän tulee sitten tää öljypohja päälle, niin siellä se mennä heiluu sitten vauhdin mukana. No niin, kellari alkaisi olla läjässä ja nyt ei sitten muuta kuin kantta kohti ja jatketaan. Noniin, moottoriepisodi ollaan saatu valmiiksi. Siinä on valmis moottori, odottelee nyt sitten enää vaan runkoon pääsyä. Ja seuraavana ajatuksena onkin tosiaan nostaa se paikoilleen ja meillä periaatteessa olisi kaikki tarvittavat siihen, että saa pyörän takaisin käyntiin. Ja tammikuussa voitaisiin katsoa, mikäli vaan aikaa löytyy, niin voisi koittaa käydä penkittämässä sitten uudella setupilla se ja katsoa, kuinka se siitä toimii. Muuten on kaikki hyvällä mallilla. Moottorissahan ei tosiaan mitään ihmeempää oikeastaan ollut. Että nyt sitten ei muuta kuin vaan odottaa kovaa ajoa. Tää nyt kävikin vähän nopeammin kuin oli ajateltu, mutta nythän meillä olisi tilanne sitten täällä. Eli moottori hyppäsi paikalleen ja nyt sitten onkin oikeastaan seuraavana vaan rupeaa latoon pakosarjaa ja muita oheistuotteita takaisin paikalleen. Ja joo, sehän on hyvällä malli. Sen verran tossa, mikä itsellä on aina tapana, kun uuden moottorin kun kasailee, niin mä oon nyt jättänyt kytkimen irti tästä ihan tarkoituksella. Että mulla on tapana pistää öljy koneeseen ja sitten öljypumpun akselilta suoraan pyörittää sitten koneeseen öljyt ja käyttää öljynpaineet sitä kautta ja ilmata koko öljyjärjestelmä. On sitten turvallisin mielin sillä ensimmäisellä kerralla, kun starttia painaa, niin ei tarvi mietiskellä, että kuinka se sieltä lähtee ilmaantuu ja onko siellä mitään ihmetyksiä. Joo, tämähän etenikin tänään kivasti. Siitä jatketaan. Moi moi!